Hyvää päivää! Täällä on aikamoinen hässäkkä käynnissä. Tässä oli viikko sitten, oli ihan metsää vielä. Eli tää on tässä, mä asun tossa. Niin mä oon nähnyt tän aitiopaikalta, mitä, kuinka nopeasti etenee asiat tarvittaessa. Jos tahtoa löytyy, niin jumalan kautta metsä kaatu. Siinä ei mennyt kuin pari päivää, kun metsä pistettiin lihoiksi. Mutta sitten tääkin on aika nopeeta. Etenee kyllä. Agenda etenee kovaa vauhtia kohti lopullista ratkaisuaan. Mikä se sitten lieneeksee, se jää nähtäväksi. Mutta täällä eten, tai niin, elikkä tähän tulee vissiin jotain talojakin jopa. Vai kaivaako nää täällä kantoja vaan ihan huvikseen, että on jotain tekemistä. No niin, mutta vähän nopeammin etenee kuin pelkällä kirveellä ja lapiolla. Siis tää on niin, eli tää oli ihan metsä. Metsää oli. Ei nähnyt metsää puilta tossa viikko sitten. Tasan viikko sitten. Tai maanantaina yö. Viikossa tapahtuu paljon hyvää tai paha ihan viikossa. Ihminen saa aikaan teknisen, kun ihminen on niin kehittynyt ja viisas, että tekniikalla, kehittyneellä tekniikalla saadaan aikaan hyvä, tehokkaasti joko hyvää tai sitten voidaan saada myös pahaa aikaiseksi. Riippuen kuka on komento sillä, tai niin kuin, kuka päättää asioista, niin kuin, kuka on kippari. Jos kippari on, kukahan se kippari sitten on tässä, niin kuin, jos mietitään ihan koko maailma. Siinä oli tai tuolta palvelutalosta ihminen kyttäsi, että mitä täällä ihminen puhuu kameralle. Hän kyttäsi. Hän ei ollut ennen nähnyt kameralle puhuvaa ihmistä. Vieläkin kyttäisi. Monta kertaa pitää kytätä. Ei se muutu siitä miksikään, vaikka kyttäisi 5 kertaa uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Samalla lailla se puhuu kameralle. Vaikka kyttäisi vitun kautta. Tai ei kun niin, voihan se muuttua. Kun tarpeeksi kauan kyttää, niin sitten se kuvaaja lopettaa kuvaamisen. Mutta se on sitten jo erään kipparin palkkaama agentti, mikä tehtävänä on lopettaa ihmisen kuvaamis, tai että ihminen kuvaa, niin sitten kun kytätään tarpeeksi kauan, niin sitten se kuvaaminen loppuu. Tämmönen savotta täällä.